kanssa siinä mitään vaatii. Ja Pehtorin tie Ilvenin pakkalla Vantaa. Staircase B. Mä oon yeah. Ottanut osumaan tuo ovi. Sopii se kasta myöskin. Pyrtiin 1733B. Yeah. 1733B on sarjanumero ja kaisen henkilö tai 630 kilogrammaa ilmeisesti 2003 on valmistettu. Joo. Oh my god, it's so dark. Oh. Mitä se? Generic VF motor. Aika himmeät varot täällä tosiaan. It's not motor. No way. Is it VF driver? Yeah. It's quite strange that this elevator has it. Yeah. As you can hear, a tiny beep. On the fifth floor, it's much louder. Yeah. Inspected by Elspector, lämmetään by Schindler. Course TV ekoi hisse jälkeen sen taajuus muutti. Mut Kerava loi se Deltaa. Elevator is in good position, as you can see from the floor. Yeah. That's it.